Tervetuloa Crusader Kings 3 pariin. Mun nimi on Kroni ja mä olen odottanut tätä peliä aika pitkään. Nyt on mukava päästä pelaamaan tätä. Jaahas, joten eiköhän hypätä peliin. Elikkäs tässä me päästään valitsemaan, että minä vuonna me pelataan. Aloitetaan tietenkin ihan sieltä aikaisemmasta, mistä mahdollista. Ja tää on itse asiassa paradoksi valitsemat, ketkä olisi niinku hyviä pelata tällä aikakaudella. Heidän tarina on joku mielenkiintoinen tai jotain muuta historiallista on tapahtunut. Ja jokaisessa näissä on eri lordit, kellä voi pelata sitten. Mutta me lähdetään täältä alakulmasta painamaan tätä nappia, mistä me saadaan itse valita, kellä me halutaan pelata. Tää tarkoittaa sitä, että me voidaan valita ihan kenestä tahansa tähän peliin tehdystä lordista, ihan mistä tahansa maasta. Mitä tässä kartalla nyt näkyy, niin ihan kuka tahansa se voidaan pelata. Mut me lähdetään tietenkin pelaamaan Suomella ja ihan täältä Nylandista, eli uudelta maalta lähettäis liikkeelle. Me ollaan Sif Mielus, me ollaan Temperate, Calm ja Forgiving, eli me ollaan anteeksi antavia, rauhallisia ja me tykätään nauttia kaikesta kohtuudella, niin tämmöisellä herralla lähdetään sitten pelaamaan. Me ollaan tribal leaderi, koska me ollaan governmenttityyppi on tribali, että me ei olla ihan vielä tuolla feudal-ajassa, niin kuin täällä Keski-Euroopassa on. Täällä on ihan kuninkaita ja counts ja dukes on mitä muuta. Me ollaan ihan tämmönen vanha kunnon tribal leaderi, eli klaanin johtaja. Meillä on poika nimeltä Lalli. 8-vuotias ja me kuulutaan hämäläisen sukuun, joten eiköhän hypätä peliin ja katsota sitten vähän tarkemmin. Me pelataan normaali vaikeusasteella ja pistetään toi Iron Mani päälle, että saadaan achievementteja, jos niitä heruu. Laitetaan tähän toinen nimi vaikka, ettei me ihan sekasin. Eli täällä sit ollaan pelissä, otetaan noi tutorial tipit pois, me ei niitä tarvita. Ihan ekana voitais katsoa vähän tätä tilannetta, eli me ollaan tää Nylandi. Nylandi kuuluu tähän Finland Dutchiin ja Savon Dutchiin. Eli kaksi meidän kylää on niin kuin osa tätä Finlandia ja sitten yksi kylä on osa Savoa. Me kuulutaan kuningaskuntana Suomeen ja keisarikuntana Skandinaviaan. Uskontona meillä on tää Suomen usko. Melko iso tähän aikaan. Täällä näkyy meidän pyhät paikat. Eli meillä on tossa yksi pyhä paikka, olisi tossa Käkisalmes. Käkisalmes Viipurin alapuolella. Kulttuurina meillä olisi täällä ihan Suomen kulttuuri ja tuolla Lapissa olisi saamen kulttuuri sitten valloillaan. Ja talo meillä tosiaan on hämäläinen ja meidän naapurissa asuu virtaset, savolaiset ja sit itkoset on täällä Venäjän puolella. Sit voitais vähän katsoa tää interfacea tarkemmin. Peli on tällä hetkellä pausella, niin meillä ei ole mikään kiire tässä. Eli täällä yläkulmassa meillä on raha. Meillä on tällä hetkellä 20 kultakolikkoa tai mitä tää nyt voisi olla. Ja me tienataan 1,7 kolikkoa per kuukausi. Tässä on Prestige, mikä on vähän niin kuin meidän maine ja kuuluisuus ja miten nämä muut pelin hahmot näkee meidät. Eli mitä enemmän Prestige on, niin sen parempi. Tällä hetkellä meillä on 450 ja me tienataan vähän päälle 1 Prestige per montti lisää. Tällä hetkellä meidän fame on niin kuin aika alhaalla, me ollaan established. Eli se on muistaakseni, nähdäänköhän me täältä jostain. Pitää hetki odottaa, niin se lukitsee tämän tooltipin. Nähdäänköhän me jostain. Ei ilmeisesti nähdä, että mitä kaikkea, niin kuin mikä on paras ja mikä on huonoin. No anyways, seuraavana on uskoon liittyvä pajeti. Meillä on tällä hetkellä 100 ja me saadaan vähän päälle 1 per kuukausi lisää. Täällä on sama ränkkisysteemi. No täällä sen tästä näkee. Okei, eli tosta me nähdään nämä ränkit. Eli täällä on niin kuin 5 ränkkiä, mistä eka on Dutiful. Ja sehän me ollaankin. Sitten on Faithfully, Devoted Servant, Paragon on Virtue ja sitten ollaan Religious Icon. Okei, katsotaan nähdäänkö me sitten sama tästä Prestigestä. Joo, eli täälläkin on 5 eri tasoa ja viimeisin on The Living Legenda.
sinne olisi ihan mukava päästä. Tää viimeinen täpi täällä on Renown. Se on vähän niin kuin koko meidän suvun prestiis eli maine. Ja siihen vaikuttaa, ketä meillä on elossa suvussa ja miten monta ruuleria meillä on tällä hetkellä suvussa ja sit kuinka monta vaimoa näillä ruulereilla on ja niin poispäin. Ja se lisää meidän Level of Splendoria, jossa on itse asiassa 10 eri tasoista, viimeinen on legendaari. Ja me ollaan itse tällä hetkellä toisella tasolla ja meillä on jopa vähän progressi seuraavaan leveliinkin tehty. Yläkulmassa on sitten tämä meidän armeija. Meillä on 320 sotilasta ja 5 championia. Meillä on tällä hetkellä 3/3 holdingsia ja meidän limitti on kanssa 3. Oikealla on sitten täpit, mistä päästään näihin eri valikkoihin. Ekana on tämä meidän koko realmi. Sitten on meidän armeija, meidän kaunsili, meidän koko tämä meidän hovi. Sitten on tämä intrigue, mikä on vähän niin kuin juonet ja kaikki salaisuudet, mitä me tiedetään. Sitten on factionit, eli jos joku päättää, että me ollaan vähän paska johtaja, niin ne voi päättää perustaa oman factionin, missä ne voi vastustaa jotain osa-aluetta meidän hallinnossa ja politiikassa. Viimeisin on päätökset. Täällä on muun muassa isoja päätöksiä, joita me voitaisiin tällä hetkellä tehdä, että me voitaisiin perustaa pyhä järjestö, mutta meillä ei todellakaan ole siihen tarpeeksi mitään. Me voitaisiin yhdistää, tai siis voittaa muiden klaanien luottamusta ja yhdistää ne yhden Suomen uskossa niin kuin yhden tämmöisen uskon alaisuuteen. Sen lisäksi me voitaisiin hyväksyä Feudal Wastesi, mutta siihen nyt on vielä matkaa, että me ollaan nyt aluksi tässä ihan tää klaanitasolla liikkeellä. Pienempiä päätöksiä, että me voidaan pyytää lisää championeita, mutta me ollaan tällä hetkellä 5/5 muistaakseni. Me voidaan lähteä pyhiinvaellusmatkalle, järjestää juhlat, lähteä metsästämään tai etsiä sitten meille hoviin lääkäriä. Tai no, tähän aikaan oli varmaan jotain samaaneja. Katsotaanpa sitten tämä meidän kaunsili, eli tämä meidän uskon asioilla oleva herra, jota kutsutaan näköjään Noaidiksi tässä Suomen uskossa. Hän on satatieto nimeltään, mielenkiintoinen nimi kaverilla. 27-vuotias, hän on evil antagonist, eli hän on vähän tämmöinen pahistyyppinen kaveri. Hänen skilli on 8, eli ihan ok. Vähän niinku keskiarvon alapuolella. Hän ei todellakaan ole kovin tyytyväinen meihin, että meidän pitää tehdä sille jotain, koska tai Suomen uskossa ja Tribalissa niin on tärkeää, että tämä meidän uskon pappi on meidän hyvä ystävä ja tykkää meistä. Tällä hetkellä hän ei todellakaan tykkää meistä, mikä aiheuttaa se, että me ei saada häneltä bonuksia ja hän voi jopa ruveta ehkä niinku valtaa kaappaamaan meiltä kaikkea tällaista. Hän on tällä hetkellä parantamassa meidän suhteita muihin Suomen uskon valtioihin ja heidän pappeihinsa. Sitten meillä on täällä meidän Chancellor Soini, 31-vuotias herra. Hänen diplomatiakyky on 14, mikä on vähän tuossa keskiarvon yläpuolella. Ja hän on tällä hetkellä tuossa meidän naapureissa parantamassa meidän mainettamme ja yrittää vähän saada parempia suhteita heihin luotua. Meidän Stuartti on armas, 21-vuotias kaveri. Hänkin on vähän alle keskiarvon, että meillä ei kovin luotettava tämä meidän kaunseli ei tällä hetkellä kyllä ole, mutta eihän sille minkään maha. Hänkin on niinku peloton pahis niin sanotusti. Ja tää kaveri oli kans pahis ja no tää on kunniallinen kaveri. Et meillä on niinku kaksi pahista kaunselissa ja yksi tämmönen vähän kunniallisempi heebo. Meidän marssali on 18-vuotias Lemetti. Mä en oo ihan varma mikä tää kaveri on, mut kuiten niin hän on tämmönen kohtalaisen huono kanssa. Hän on tällä hetkellä hommaamassa meille vähän lisää sotilaita. Tää meidän Stuartti oli keräämässä veroja. Ja viimeisen on meidän
vakooja, eli Spymaster mielitty, 17-vuotias, ja hänkin sattuu olemaan niin kuin selkärangaton pahiset. Näin mennään. Toisin hänellä on tässä vähän tuota taitoa, että hän on tuolla paremman puolella, 16 intriikiä, niin sillä pärjää jo aika hyvin. Tämmöiset kaverit johtaa meidän kaunsiliin. Jees, sit voitais kurkata vähän tätä meidän herraa. Elikkä hän on 30-vuotias todellakin, meillä on kaikki nämä meidän alaisuudessa olevat paikat kuuluu meille. Me ei olla kovin pelättävä herra, eli Dreadion UCK3, että se kertoo, että miten pelätty hahmo on niin kuin muiden silmissä. Eli 100 on semmoinen kaikkein pelätyin tyyppi, ja 0 tarkoittaa, että kukaan ei oikeastaan pelkää sua. Me ollaan Tough Soldieri, antaa meille 4 Marshallia lisää, sekä lisää Marshall Experiencea, se on meidän Education Traitti, eli se on mitä me ollaan lapsena opittu. Sen lisäksi meillä on Commander Traittina Holy Warrior, mikä antaa meille noissa uskonnon liittyvissä rolleissa plus 10 lisäpistettä, kun ollaan kombatissa esimerkiksi vaikka, ketäs meidän naapurit nyt tässä oli, jos me ollaan vaikka näitä vidilistejä vastaan tappelemassa, niin me saadaan bonusrolleja. Tossa näkyy meidän mun vanhempi, eli mun isä, se on Otso, ja mun isoisä on Jalo. Meillä ei ole yhtään rakastajaa, eikä oikeastaan muitakaan suhteita. Eikä ole myöskään näitä vassaleita meidän alapuolella. Siinähän olisi nämä kaikki intervaseen liittyvät. Ei todellakin, meillä on täällä nämä 3 nappulaa, eli tää on... Tästä ikkunasta me nähdään koko meidän perheeseen liittyvät, täältä me nähdään myös meidän sukupuu. Mitenhän tuolta saadaan liikutettu, eli meidän sukuun kuuluu näköjään pelkkiä miehiä, jotenkin on onnistunut lisääntymään ja saamaan poikia. Näköjään kuten minäkin, että mä olen ilman vaimoa onnistunut saamaan lallin. Ja mä olen todellakin tämän suvun pääjehu. Seuraava täpi on meidän uskotäpi, eli Suomen uskoon kuuluu synteinä pelkuruus. Sitten tämmönen itsepäinen, joka ei paljon muista piittaa. Ja sitten tämmönen, joka todellakin vaihtelee mieltä vähän väliin, eli ei osaa päättää asioita. Sitten taas hyviä puolia, hyviä treittejä, mitä tähän uskoon, mikä antaa bonuksia meille muiden uskoon, niin uskonnollisten hahmojen kanssa, niin on todellakin brave, eli rohkeus. Oikeudenmukaisuus ja sitten jos me ollaan itsepäin, eli me pidetään omista asioista ja omista puolista huolta. Buffe, mitä me saadaan, on Communal Identity. Se antaa meille buffi. Sen näkee esimerkiksi tuossa, kun katsotaan Councilista tätä meidän pappiin, niin se antaa plus 10 opinionia, koska me ollaan niin kuin, meidän usko on lähellä meidän tätä kulttuuria. Me palvotaan noit meidän esi-isiä, ja sen lisäksi me ollaan todella lähellä luontoa, jonka takia me saadaan luontotappeluissa hyvät rollipanukset ja otetaan vähemmän attritioniä, kun ollaan metsäalueella, eli miten paljon meidän sotilaat kärsii per kuukaus, niin siitä saadaan miinus 25% pois sitten. Viimeinen täpi on meidän kulttuuritäpi. Meidän kulttuuri on Suomen kulttuuri. Me ollaan Tribal, eli klaani. Klaani innovationeita ollaan unlockkaamassa. Tässä me nähdään, että meillä on eka avattuna täältä. Ja muit me ei olla vielä lähellekään aloitettu edes progressoimaan eteenpäin. Okei, eli tästä on varmaan aika hyvä sitten lähteä liikkeelle. Eli tää oli tämmönen esittely tähän tulevaan läpipeluuseen ja käytiin vähän tätä intervasea läpi, niin ei muuta kuin tulkaa katsoa ensi kerralla lisää ja lähdetään niin kuin unpausettamaan peliä ja lähdetään itse pelaamaan. Et kiitos kun katsoitte videoa ja muistakaa tykätä ja subscribea, jos haluatte saada ilmoituksia mun tulevista videoista. Jees, Kroni kiittää ja kuittaa.